Kansa nauraa. Kansa nauraa. Herkivät nauramasta. Oho. Irma tykkää. Hyvä. Hennykyä se. Kummalla oikealla kun se saa. Oikealle menee. Joutui pikkusen, kato kuitenkin ja puristelemaan. Niin ja sehän haluaisi tulla 20 kiloa eteen. Niin. Tuossa on kydintä kohta. Hyvä Jäi vasemmalla saakka. Enkä tee kyllä vasemmalla ennen sattu. Ei ihan. Niin, kato se täältä nousi tuohon. Joo. Me muutettiin Tarmoon puhussa. Mutta ei mennyt niinku yli. Tästä jutusta nyt ollaan tekemässä vanhan tribuuttijutun, niin mulle Joo, hyvä. Hyvä. Kyllä minä sanon, että tuo voitaisiin jättää siihen. Toisella käy. On vähän silleen. Ei oo silleen. Hyvä. 25. Ai No niin. Se on aika kova päivä. 20 minä silloin minun 7-vuotis katsoin, mutta 25 on vetänyt. Vein sen ennätyksen pois. No niin joo. Sain puoli vuotta pitää, ennen kuin pentti sitä. Mikä jäi parhaaksi? Se jäi kisatulos parhaaksi. Joo. Olisin ehkä Hyvinkään. sinä vuonna niin Nyt käy tuo yhtään. Tampereen kisassa, kun otin toistokisan perään. Kyllä nuo Ensimmäinen käännyt toiston, en ottanut ainakin lisäpainoa se, joo, että tankoilla. Joo. Otetaan se toisella käydä. No, Ei kun uudestaan, kun hän sanoi videollista. hyvä. Joo. Hanski sama raha. Tuntuuko se missä? Tanko vähän. Eikö tuohon mutka tanko muutenkin? Ai jaa. Oo. Kevyttä on perkele. Mipäs sinä tuota joutuisessa? Kyllä, se 7 se tulisi tulee rajaa vastaan. No niin, siihen vaan pyörähtää. Niin kato kyllä. Ei pidä kokeilematta mennä iristelemään. Ei. Tällä miehelle on helppo. Tämä miehelle on helppo. On se viime kunnossa. Apinat suikkaa. Oli aika. Ei jumala, että kyllä katkii tuota. Se ei En tiedä kumpi tahansa. Hannes. Anne. Kylläkö? Ei tule pysty oikein vetämään. No 80. Kyllä hyvä tuo meidän tanko. Ja minä yritin joka mitä. Eihän tämä halvista. Ei, ja puristaa parempaa. Melkein panko jankki. Mitä tuo jankkia laitettu siihen? Jollain pitää kädet pestä. Hyvä. Hyvä. Kato, Peri. Helppo. On se harjoittelu. On. Telinen yhtymä paino. Ei mihinkään. Huono asento, kun lähti eteenpäin menemään. Kato, Peri. Ai, Peri. Hyvä. Helppo. Hyvä. Tässä painaa Esko painaa vähemmän kuin minä. Aina. Painaa toisinpäin. Se on mahdollista. Vittu, On, se on. No, nyt on nyt vaan. Et se kyllä näyttää puliukolle Tomi Popesi. Helle! Se kuulostaa. Kato. Oli tuurilainen. Kuutta Jos koko kaiken tämän ajan yksi pumppaa hauvista tuolla. Pannaan nyt sitäkin videoille naisillekin jotta. Kattokaa tuota. Nää zoomaa, oota. Kato. Vittu, kato. Kohta 6. Se näyttää kuin jälkeen elokuva tähän, eikö tarkkoja olla? Mikä tää sano nyt? Se on Conneri. Plus hauska.